Tällä viikolla eduskunnassa käsitellään ensi vuoden talousarvioesitystä ja tänä päivänä käsittelyssä on työ- ja elinkeinoministeriön hallinnonala. Elinkeinoministerin tontilta sillä on monia tärkeitä ja merkittäviä asioita, joista haluan nostaa teille esiin muutaman. Ensinnäkin aluepolitiikan suhteen on tärkeää, että kaikki Suomen alueet menestyy. Suomi saa kyllä erilaistua, mutta alueet ei saa eriarvoistua. Toisekseen tämä maa elää vain kansainvälisestä kaupasta ja viennistä. Tuossa budjettikirjassa on panostuksia niin yrittäjyyteen kuin viennin ja kansainvälisen kasvun edistämiseen. Ja kolmanneksi aikamme suurimpaan kysymykseen ja ongelman ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön budjettikirjasta löytyy myös esityksiä. Jos miettii vaikkapa sitä, miten energiayhtiöitä kannustetaan luopumaan kivihiilen käytöstä ja panostuksia tehdään uusiutuvaan energiaan. Näiden asioiden puolesta tänä päivänä debatoidaan eduskuntasalissa. Seurailkaa lähetyksiä sieltä.